Hyvät viinin ystävät, esittelyssä valkoviinien kuningasrypäle Sauvignon Blanc, joka jakaa mielipiteitä työkseen. Siitä joko tykkää tai siitä ei diikkaa laisinkaan. Kattokaas tänne päin. Tässä on mun kaappi. Täällä viiniä, niin kuin näette. Monenlaista pulloa, puolet valkkaria, puolet punkkuu. Mutta täällä ei yhtään Sauvignon Blancia. Siitä voitte päätellä, mitä mieltä mä oon siitä. Sauvignon Blancista tuotetaan yleensä rutikuivaa, tammivapaata viiniä, jossa on todella paljon happoja. Kuulostaako pikkasen Rieslingiltä tähän asti? Tähän kuitenkin yhtäläisyydet loppuu. Sillä siinä, missä Riesling on elegantti ja fokusoitunut yleensä, Sauvignon Blanc on niin aromaattinen, että se vyöryy yli kaikkien olemassa olevien astioiden. Ja toisin kuin Riesling, Sauvignon Blanc ei kestä kypsytystä ollenkaan niin hyvin, eli se kulautetaan naamaan yleensä tosi nuorena. No Sauvignon Blancin aromeja kutsutaan useilla nimillä. Voidaan sanoa, että se on ruohoa, parsaa, mustaherukan lehteä tai vaikka kissan pissaa. Vähän riippuen siitä, tykkääkö rypäleistä vai ei. Sauvignon Blancin koti löytyy Ranskasta, mutta tätä nykyään se miittää eniten ehkä mainetta Uudessa-Seelannissa, missä siitä tehdään pikkasen täyteläisimpiä ja hedelmältään freesimpiä versioita. Riippumatta siitä, kuuluuko Sauvignon Blancin sydänystäviin vai ei, se on jokaisen sokkomaistelu helvettiin joutuneen viinin ystävän ystävä, koska se on kaikista rypälelajikkeista helpoiten tunnistaa. Eli jos haluat kehuskella kavereille viinituntemuksellasi, pistä sokkotestiin pystyyn ja laita siihen pelkkää Sauvignon Blancia, ja hämmästyy, kun sä arvaat jokaisen oikein. Se ei ole edes vaikeeta.